vietän päivän ehkäpä Suomen tavoitellumman poikamiehen Cheekin kanssa. Päivä huipentuu Cheekin konserttiin, mutta eka nautiskellaan kunnon piffeillä. Missähän meidän pöytä on? Moi! Voisit mä auttaa? Moi! Kato, itse kokki täällä. Akseli. Terve, Noora, moro. Itse, kiitos, hyvä kuuluu. Mulla on tulossa yksi aika tärkeä vieras kohtapuolissa. Niin olisiko sulla mitenkään aikaa näyttää meidän pöytää ja kenties ehkä jutella ennen mun vieraan tuloa niin hyvästä ruuasta? Joo, kyllä se mulle sopii, että mulla aina löytyy aikaa puhua hyvästä ruuasta. Voidaan mennä tonne yläkertaan vaikka, niin siellä on vähän rauhassa. Teidän pöytä on muuten ihan kunnossa. Aivan mahtavaa. No sitten, sinä viet, minä vikisen. Käy mulla. Mitä on hyvä suomalainen ruoka kokin mielestä? No se on mun mielestä, mä osaan muiden puolesta sanoa, mutta mun mielestä se on puhasta ruokaa, jossa tavallaan maistuu just se, mistä puhutaan. Vaikka punajuuri esimerkiksi, jos joku tekee jonkun ruoan vaikka siitä, niin kyllä se mun mielestä pitää niin kuin maistua ja näyttää punajuurelta. Ja on se vähän semmoista, tavallaan kunnioitetaan sitä aineesta, mistä ollaan ruokaa tekemässä. Miten tärkeässä roolissa kaikki kokit aina sanoo, että raaka-aineet, raaka-aineet. Onko säkin, että kyllä, se on kaiken lähtökohta? No kyllä se on, että hyvä raaka-aine kyllä pystyy kokki pilaamaan, mutta huonosti ei saa hyvää ruokaa sitten paraskaan kokki, että niin se vaan. No mitkä on ammattilaisen vinkit nyt sitten sinne keittiön kotikokille? No jos nyt ajatellaan vaikka pihviä, niin varmaan kaikista tärkeä asia on siis se raaka-aine, mistä äskenkin puhuttiin. Eli lihamestaripalvelutiskillä osaa varmasti kertoa, että mikä on tarpeeksi raakakypsynyt, koska se kertoo sitten sen mureuden suoraan. Toinen juttu, mielellään huoneenlämpöinen liha, koska jos kylmän lihan laittaa paistinpannulle, niin se ei paistu, vaan sitä keitetään. Kolmas juttu, suolaa ja pippuria ennen paistamista. Ja neljäs juttu, kuuma pannu, voita, tuoretta timjamia ja valkosipuli. Niistä se maku tulee. Sitten vaan paistaa kunnolla ruskeiksi. Siitä tuli kyllä aika paljon ohjeita. No mutta ehkä mä voin näyttää sen käytännössä. Näin ihan totta. Grillaamaan. Todellakin. Let's go. Loistavaa. Siellä onkin grilliä kuuman. Mahtavaa, mahtavaa. Eka suolaa pippuri ja sit pannaan tosta, meillä on öljy tällaisessa sumupullossa, niin pannaan sitä vähän tohon. Öljypintaa, joo. Eli öljy ihan tippa vaan sen takia, että se helpottaa, että se pala kiinni. Nimenomaan. Sitten sinne. Kuumalle grillille. Okei, nyt sitten miten kauan? Pitääkö ottaa kelloa? Apua. Ota kelloa aikaa vaan. Mutta ei tässä ole silleen kiire, että eikö se pari minuuttia per puoli. Mitä sä haluat sun pihvi yleensä syödä? No teetkö, kun mä syön aina sen medium plus tai plus, onko se väärin? No ei se ole kyllä. Ei siinä se on tosi kypsää sitten. Ei se mitään tosi kypsää. Se on vähän, niinku, ei siellä enää verta näyttää silleen vaaleanpunasta. Niin. Mutta se on ihan miten tykkää. Että ei niinku mun mielestä ruoanlaitossa ja ruoassa ikinä ole mitään, että on mikä on oikea ja väärin. On vaan niin paljon erilaisia tapoja, että mistä tykätään. Maku on maistajan suussa. Kyllä. Mistä sä nyt tiedät, että se tulee just sellainen pihvi, kun asiakas toivoo? No se pitää kokeilla. Joo. Et kun mä oon 10 vuotta ollut keittiössä, niin sitä oppii tunteja varmaan 1 000 000 pihviä mennyt. Niin mä annan sulle pienen vinkin, mitä sä oot kotona tehdä. No. Lappa toinen käsi näin nyrkki. Sitten kokeilet sormella tuosta peukalla etusormen välistä. Joo. Se on aika kova. On. Se on kypsä. Okei. Sitten tapat ihan löysäksi. Joo. Noin. Se on raaka. Sitten puoliväliin, niin se on medium. Aivan mahtava. Vähän mä prassailen, kato mun piffitaidolla seuraavaksi. Okei, mutta se näyttää hyvältä. Miten me saadaan tämän pihvin kanssa sitten? Enpä kerro. Et kerro? Menkää sinne pöytään istumaan vaan ja katsotaan mitä tulee. Meillä nyt alkaa nälkäkurni, että katsotaan meinaako 300 grammalle riittää. Luulet sä? Kyllä se riittää. Jos se riittää, niin panna toinen. Ei se on kuin rilla. Se on loistava. Hei, mä menen ottaa mun vierestä. Yes. Kiitos tästä. Hei! Moi! Kato, mä oon täällä puuteroimassa. Hei, hauska tavata. Noora. Terve. Hei, istu siihen. Että se oli pakko pistää putskuun meinaa. Mä kävin tuolla Akselin keittiön puolella äsken. Se oli aika kuuma. Niinhän ne sanoo, että jos et kestä kuumuutta, pysy poissa keittiöstä. Todellakin. Kyllä, mutta ihanat tuoksut siellä oli. Ihanaa, että sä ehdit treffaa ennen keikkaa. Yes. Tosi kiva. Hauskaa ja tosi kiva olla tässä. Tää on mun ihan suosikki juttu tää Step by Steakhouse. Mä oon odottellut tätä jo pari vuotta Helsinkiin. Ihan totta. Joo, mä oon kerran täällä pari kertaa jo käymäänkin. Mä oon sellainen pihvi-diggari. Loistavaa. Henkeä ja vereen. Toivottavasti sä et pahota mieltäsi nimittäin. Mä oon tilannut meille pihvit jo valmiiksi. Mä en ole ihan varma, onko tää nyt parasta keikkaruokaa. Niin, siis periaatteessa on tää vähän raskasta, mutta niin. tästä muutenkin mulla on vähän sellainen, että mä en
viittis yleensä syödä niin kuin 4 tuntia ennen keikkaa. Oi. No, just sopivasti. Kyllä me vielä kerätään. Mutta jotenkin kai sitä niin pitäisi syödä jotain kanasalaatteja tai jotain, niin olisi kaikista kevyin olo sitten, mutta toisaalta ei noista tollaisista asioista kannata ihan liikaa täristää. On hyvä liha. Joo, toimii. Mä arvasin, että täällä niin, jos tarjotaan, niin on hyvää. Onko sulla joku semmoinen ikimuistoisin keikka? Mihin sä niinku palaat yhä uudestaan ja uudestaan? Niin kuin tästä uusista, niin viime viikolla oltiin Tampereella klubikeikalla ja se oli älyttömin klubikeikka. Nyt on ollut hyvä haippi, jengi on ollut löytynyt paljon, tai monet on uudet tyypit löytänyt meidän musaa ja näin, ja on Vain elämää kuvion kautta. Ja siinä Tampereella näki, kun mä spiikkasin Jonne Aarnin kaupungin oman pojan sisään, niin perhana mä en ole ikinä tuntenut sellaista aaltoa, mikä sieltä silleen tuli silleen päin pläsiin. Se oli jotain niin kuin ennen näkemätöntä mulle. Toi varmasti tulee olemaan yksi sellainen niin kuin keikka kanssa, minkä muistaa aina. Mitä se Vain elämää sulle antoi? No ensinnäkin niinku älyttömän kokemuksen ja varmasti siitä jää niin hienoja muistoja ja sellaisia niinku asioita, mitä niinku vaalii lämmöllä. Ja sitä yhteishenkeä. Ja mä luulen, että mä pystyin ammentamaan siitä musiikillisestikin jotain uusia ajatuksia omiin seuraaviin projekteihin. Olisitko voinut kuvitella silloin 14 vuotta sitten, että sä oot tässä pisteessä nyt? No ei kyllä ihan helposti. Että oli hauska, just Mutsin kanssa muisteltiin, kun mä vein ensimmäistä kertaa jonkun ihme rumpukoneen himaa ja hakkailin siellä on jotain efektejä, mä pyysin porukoit kuuntelemaan, että tulkaas katsomaan, ja ne miettii, että mitä toi poika oikein tuo väsäilee tuo huoneessa. Mutta mistä sulla lähti sitten se? Tää on se mun juttu ja mä dikkaan tästä ja mä haluan tätä tehdä. No se oli sitä fiilistä. Se oli jotenkin tosi vahva se hip-hopin rantautuminen Suomeen, niin kuin jenkki-hip-hopin. Ja se kun kolahti niin kovaa ja se sopi jotenkin siihen meidän meininkiin, siihen meidän kaveripiirin ja siihen niin kuin kasvualustaa tosi huikeasti niin kuin soundtrackiksi se musa ja sitten tuli vaan niin kuin mieleen, että pitäisikö itsekin kirjoittaa jotain ja just se, että myös että eihän silloin ollut mitään ajatusta, että olisi tehnyt mitään sen vakavampaa, vaan kunhan vaan kirjoitteli ja sitten harrasteli ja siltä niin kuin harrastukselta se tuntuikin tosi pitkään, että oli sellainen olo, että kunhan vaan teen ja tää on kivaa ja sellaisena mä halusin sen pitääkin niin kauan kun oli mahdollista. Mä vältin aina sanaa duuni, kun puhuttiin musasta niin kuin tosi pitkään, mutta jossain vaiheessa mun oli pakko myöntää, että okei, että onhan tää duuni. Tulevaisuutta kun sä ajattelet, niin haluatko tehdä musaa forever vai onko sulla jotain semmoista, että mitä, että jos nyt musa joo, mutta mitä se voisi olla sit muuta? Kyllä mä luulen nyt, että mä tuun kyllä toimimaan musiikkimaailmassa jollain tapaa. Nyt mä perustin oman sellaisen pienen levyyhtiön ja ehkä jossain vaiheessa sinne jotain uutta tuotantopuolella justiinsa olla mukana ja lanseeraamassa sitten muita artisteja myös ja näin. Et kyllä mä luulen, että siellä ne jutut on sitten, mutta mulla ei ole mitään nyt kiirettä kuitenkaan lopettaa. Sama kun sä kysyit aiemmin, että mitä mä sain siitä Vain elämää kokemuksesta, niin myös sen, että mä tajusin, että kyllä tässä on niinku aikaa tehdä tätä räppiäkin tai ylipäätään musaa vaikka kuinka kauan vielä. Et mulla on aina ollut usein sellainen, että kauankohan tätä nyt voi vielä tehdä ja sitten kuitenkin aina on tullut silleen, että kyllähän tää hyvä tuntuu ja homma toimii ja näin siinä esimerkkejä. Katri Helena on ollut 50 vuotta tien päällä ja näin mä niin jotenkin tajusin oman paikan tässä yhtälössä tosi paljon paremmin ja silleen, että ei tässä ole mitään hätää, että eiköhän paineta vaan ja tehdään tätä musaa nyt niin kauan kuin ihmisiä jaksaa kiinnostaa. Niinpä. Moikka. Moro. Maistuuko se piippu? Oikein, oli tosi maukasta ja toimi. Tää on loistava ja mulla on hyvät vinkit kanssa. Mä osaan kotonakin tehdä oikeanlaisen biisin. Pommin varmasti. Pommin varmasti. Mutta hauskaa keikkaa teille. Mä lähden takaisin hommiin. Kiitoksia. Työn iloa. Mukavat kävitte. Kiitos. Moi moi. Moro.
Tosiaankin hei, pian pitää lähteä keikkaa kohti. Joo. Kilistetään vielä. Otetaanko hiilirimsikset tähän näin? Joo. No käydään hakemaan pari paitaa tuohon keikkakuvioon ja mulla on illalla yksi sellainen tosi kiva ison kaveripiirin gaala, niin mä voisin katsoa jotain pientä, jos mä kerkeen vielä löytää sitä varten. Ihan loistavaa. Hei, shoppailu kuulostaa aina hyvältä. Yes. Mä oon mukana. Mutta syödään nää nyt, niin yes. Mä en malta jättää yhden yhtä rivettä tänne. Miten sä luonnehtisit sun tyyliä? Mikä sun tyyli on? Mä jotenkin sanon, että se on aika simppeliä, selkeä linja silleen, että ei se katso siihen merkkiin koskaan. Et sit kun joku näyttää hyvältä ja tuntuu hyvältä, niin sit se on merkkiä katsomatta, niin se voi toimia. Tässä on, niin. Meidän piti jotain etsiä. Mitä niin mun piti hakea niitä paitoja. Mä tarvisin näitä ihan plain mustia ja valkoisia. Tää on sellaista niinku kamaa, mitä tarvii aina. Käyttöpaitaa. Joo, tai siis sellaisia ja niinku taas just puhutaan siitä niinku plain and simple tyylistä, niin musta V-nekki tai valkoinen V-nekki niin on aina sellainen, mistä voi lähteä rakentamaan. Eli sä oot sitä mieltä, että vähemmän on enemmän? No joo, siis todellakin, että ei tarvii olla aina mitään. Ja sitten sellaiset niinku pienet yksityiskohdat tekee mun mielestä paljon niinku jotenkin tyylikkäämpiä juttuja kuin sellaiset silmille tulevat niinku överit jutut. Mutta tiedätkö mitä? Sun fanit alkaa odottaa. Kello tikittää niin hirveät vauhtia. Mä kysyn nää tosta myyjältä. Sä et sovita? Ei, mä tiedän tän jutun, mä tiedän miten tää toimii. Kato, kun mä oon naisena silloin, että sovituskoppi ja hirveät kasat vaatetta. Tää on niin tuttu. Simppeli miehen elämää. Se on easy. Shoppaukset tehty. Kyllä. Muutama hyvä basic juttu, mitä tarvii aina. Moi. Kyllä, ja nyt keikkapaikkaa kohti. Ja sä et varmaan pahastu, jos ihana Kaunokainen liittyy meidän seuraan. Tulis mun vieraaksi sun joku sun frendi tulossa. Kyllä. Okei, sehän sopii. Mulla on autokuski ja frendi venämässä tuolla, niin lähdetään vetää keikka pois alta. Kyllä. Mäkin oon ihan sillä tavalla, että yeah, let's do it. Tadaa! Sieltähän tulee Kaunokainen. Moi! Kiva nähdä. Moi! Hei! Moi! Katsomaan keikkaa. Kyllä. Siistiä. Loistokeikka tulossa. Eiköhän lähetä? Yes. Loistavaa. Ei kun autoon. Mitä sä otat tältä illalta? Toivottavasti sitten yhteislaulua, että sitä mä oikeastaan aina ootan. Et kyllä ne keikat aina riippuu siitä, että miten jengi antaa sen feedbackin, niin sitä parempi se keikka on. Ja sitten mitä parempi fiilis sieltä tulee meille, niin parempia me ollaan. Ja sitten taas siellä on parempi fiilis. Ja niin kuin yhteispellillähän se keikka kasvaa. Toivotaan, että jengi on tänään yhteislaulu tuulella. Me ainakin Annin kanssa luvataan laulaa kaikki läpi. Onko teillä tää niinku perusjengi, mikä on aina keikoilla mukana? Kyllä, pääosin. Että meillä on tällä jengillä kierretty viimeiset 10 vuotta. Se on kyllä uskomatonta, tyyppi on noin rauhallinen. Huikea konsertti alkaa ihan just, tultiin tänne niinku suurin piirtein, että mennään pian ihan just lavalle, niin käsittämätöntä. Mutta ehkä se on siinä, kun sä oot tehnyt niitä niin kauan aikaa ja sä tiedät, miten sä teet. No se on vaan sitä, mä oon aina ollut sitä mieltä, että oli se ihan mitä tahansa, itsensä ilmaisuu tai mitä tahansa, jos sä itse tiedät, mitä sä oot menossa tekemään, niin silloin ei tarvi jännittää. Et mäkin oon pari kertaa haastanut itseäni muun muassa pitämään luentoja erinäisissä paikoissa, niin silloin kyllä suuta kuivaa ihan eri lailla, kun se ei oo sul tuolla niinku selkärangassa ja se niinku ei oo niin tuttua. Ja sua niinku, mut tässä näin, kun näitä on tehty, niin tietää, että aina pystyy antaa sen, mitä pystyy antaa ja se on se kaikki, mitä sulla niinku on ladattavaa sinä iltana. Mikä biisi tulee olemaan tänä iltana semmonen, mistä tiedät, että jengi repee? Mä veikkaan, että toi Anna mä meen ja toi Tina Kenkätyttö.
ne varmaan toimii ihan hyvin. Ja toki kyllä toi sokka irti jyrää vielä ihan hyvin kanssa. Hei, tää mun on pakko tehdä, ettei tää unohdu. Nimittäin, mä en tiedä onko tää nyt, mut kato, sä tiedät tän jutun. Joo. Junnut dikkaa näistä edelleen. Ja mulla on 2 semmoista ihanaa junnua. Nyt me tarvitaan vaan tussi tuolla. Aivan mahtavaa. Tää oli ihan suuri kunnia. Taatusti dikkaa tästä. Missä sun lippikset, omat lippikset? Mä en... No, minnes me otetaan, hei? Niin, eihän se vielä lippiksen kuulu ennen näin käteen. Damn. Hei, super. Nyt me poistutaan täältä, päästään 5 minuuttia keikan alkuun, päästään teidät vetää vähän happea ja Yes. me rokataan tuolla yleisössä. Me nähdään vielä keikan jälkeen. Yes. Kiitos, moi. moro. Moikka. Siis käsittämätön mikä fiilis, no mikä energia ja miten se sai kaikki tässä mukaan. Pelkkä hymy. Chico syypää meidän hymyä. No on kyllä. Mitäs täällä? No mä olin mun 6-vuotiaan pojan kanssa ensimmäisellä keikalla ikinä ja aivan mahtavaa. Nähdä, kun 6-vuotias osaa sanat ja laulaa ja taputtaa. Ja miten sä osasit sitä sanat? Aivan osasin. Äiti oli mukana ihan piilareissa, kyllä. Mikä on paras biisi? Anna mä menen. Anna mä menen. Miten sä? Sokka irti. Sokka, mäkin tykkään sokka irti. Näyttäkää teidän paidat. Hei. Hei, wow. Hei, super. Mikä teidän mielestä on Cheekissä se paras juttu? Voi. No se on komea. Joo, se on tosi komea. Tosi söpö. Mitä muuta? Ja tyylikäs. Joo, mä tykkään se äänestä. Se vähän kähee niinku. Joo. Milloin te olette löytänyt Cheekin? Milloin te olette alkanut seuraa Cheekin uraa? Kyllä se oli se liäke. Liäkeissä. Siitä se lähti. Siitä se lähti. No mun on pakko sanoa, että mun äiti on ihan tajuton Cheek-fani. Että sitä kautta, että mun äiti pidättää ihan rajusti. Siinä miehellä on tyylitajua. Kyllä. Kyllä sitä on nyt kehuttu. Kyllä. Niin pitääkin. Kaikki me ollaan ihan liekeissä. Hauskaa iltaa. Kiitos. Hei! Näinkö tämä opit? Noin. Loistavaa. Ihan mahtavaa. Mikä fiilis, mikä energia? Voi vitsi, tosi kiva. Jäi kyllä hyvä. Mikä teille jäi? No hei, kato, mulla Mulla on ihan posket kipeät. Jengi oli messissä. Joo. Siellä oli pieni vaahtosammuttimen kokoisia tapauksia. Niin, oli kaikki kaikki. Mut joo, näissä on just se, että on niin jotenkin hauskaa, kun on
niin laajalla skaalalla ja sit voi tulla koko perheen kanssa näihin konserttisaleihin ja sitten tää on niinku jotenkin just siitä kaikista paras. Tää oli mahtavaa. Kiitos päivästä ja onnea menestystä tulevalle vuodelle. Oikeesti mahtavaa. Sä ihanasti tekin mukaan. Olitte yleisesti siellä. Vitsi. Voi vitsi. Me lähdetään nyt laulailemaan täällä. Moi moi! Moi moi! Hei, pisteet Jarelle. Veti ihan superkeikan. Ihan wow. Keikka. Hymyilyttää sen kun vaan. No ei. Ihan huikea. Kun me ei yhtään höpöttää. Miten sulle kuuluu? Hei, kiitos. Ton jälkeen ei voi mitään muuta kuin kuulua kuin hyvää. Että oikeesti ihanaa olla, että mä oon palannut Suomeen, muuttanut tänne koti-Suomeen. Oikeesti hyvää. Ollut töitä, mallintöitä, promotöitä, tirkkiä on tehnyt. Oikeesti mahtavaa. Hyvä kuuluu. En mä tiedä mitä. Mulla on nyt niin hyvä buuki. Me jorattiin niin hyvin, että mulla on jäänyt tää lötkeä lantio nyt sen verran päälle. Miten ois? Sokka irti. Kyllä. Jes, lähdetään. Kaupunkivaloja kohti. Sokka irti.